Täällä Pientalon lavalla aletaan seuraavaksi laittamaan varastot järjestykseen, antamaan vinkkiä vähän miten ne autonrenkaat ja polkupyörät ja ruohonleikkurit ja muut tämmöiset laitetaan, jotta saadaan varastosta mahdollisimman siisti, mahdollisimman paljon tavaraa sinne sille, että se näyttää organisoidulta ja tavarat saa sieltä vielä ihan helposti pois. Ja tämmöisestä järjestyksestä meille tulee tänne puhumaan Ovela Systemsistä Mika Laukkonen. Tervetuloa, sieltä vielä lisääkin ihmisiä tänne, istumapaikkoja on, tilaa löytyy. Ja sitten Heikku Showtime. Tervetuloa. Kiitos. Mikki on päällä ja kaikki toimii. Hienoa, että on täällä näin paljon, että tullut, vaikka kellotkin on siirretty, niin homma menee eteenpäin kellosta väliin. Tosiaankin täällä on Mika Laukkonen Ovela Systems Oy:stä ja me ollaan täällä lavalla 6B98. Täällä on tosiaankin niin elävänä kaikki suomalaisista raudasta väännetty tämmöiset säilytystelineitä, joita me ollaan monta vuotta jo tehty. Ja tässä messuissa oli erikoisena se, että me ollaan täällä julkaistu uusi RT-kortti suunnittelijoiden varten, jossa on kaikki mittatiedot ja materiaalitiedot, joka helpottaa sitten taas suunnittelijoiden ja rakentajien työtä. Ja se voidaan käydä tässä myöhemmin läpi yksityiskohtaisemmin. Mutta aloitetaan tästä. Eli tässä on aiheena, että mahtuuko vielä. Usein on ongelmana se, että meillä on talo valmis, mutta on kaos pihalla. Eli me ei saa edes autotalliin, kun me on niin hirveästi kaauksessa autotalli tai varastotila. Ja me ollaan kehitetty tähän ratkaisuja. Meillä on erilaisia säilytystelineitä ja me voidaan laskea paljon tilaa, kun siinä on se itse teline ja itse tavara. Joskus on tullut virheitä siinä mielessä, että joku ajattelee, että me saadaan 100 viikolla 100 pyörää tiettyyn tilaan laitettua, mutta näin ei aina ole, koska se tila pitää myös tavaraviemän tila pitää myös huomioida. Et pelkät telineet ei välttämättä auta, vaan tila pitää myös olla. Tässä on ekas tämmöinen meidän video, joka ollaan tehty vähän aikaa sitten. Tää kertoo taas meidän palvelusta, mitä me tehdään. Katsotaan tää eka läpi ja sillä aikaa voi ihmiset tulla tänne lepäämään ja istutella ja muutama paikka vapaa. Jos saa sääntää vähän enemmän, niin saadaan hieman musapaikkaa. Ensin on kaavasta ja sitten on yhteyttä, ei tule siihen. Sitten on paikalla ja pahkaillaan yhdessä ja otetaan mitat paikalle, pitää suunnitelma, miten hommat saadaan ratkaista. Siinä laitetaan telineitä seinille. Tässä on taas tämmöinen säilytyskotiratkaisu. Jos tilat loppuu sisältä kesken, niin sitten laittaa ulos turvallisia telineitä. Pyöräparkki. Ei välttämättä aina auton paikalla, mutta sekin on. Eli eka lasketaan, suunnitellaan ja sitten tehdään semmoinen käyttäjäystävällinen tila. Tässä on ennen ja jälkeen. Ja tässä on ratkaisu, millä toivottavasti. Päästään kävellä kivasti tilassa. Ei ole kaavasti. Tässä on muutama autopaikka, eikä sitten parakin muutama 10 tilaa. Ja se on pyöräily on sinänsä terveellistä ja turvallista ja tehokasta. Saat rahasäästöä ja pidät itse kondiksessa. Eli mennään eteenpäin. Siinä oli video. Eli mistä aloitetaan? Yleensä tilan koko ja muoto on tärkeää. Jos on suorakaiteen muotoinen tila, se on helpompi kalustaa ja jätetään keskellä sellainen käytävä, mistä päästään aina hakemaan tavaraa. Sitten seinämateriaali pitää huomioida, että saadaan hyvin kiinnitettyä tavarat sinne tiloihin. Eli jos on ranskalaista kyproppia, niin sitten pitää muistaa se, että sieltä haetaan ne koolingit, sieltä pystykoulaukset sen takaa ja siihen voidaan kiinnittää. Mutta siihen itse kyproppiin, se ei käytännössä, kun siitä pysy mikään. Jos ajatellaan tämmöistä säilytystä.
tietenkin verhot tai jotain kevyttä voi laittaa. Se on sitten siinä. Sitten mikä on säilytettävä tavara, jos sulla on suksia, renkaita, fillareita, työkaluja, ne pitäisi olla hyvin saavutettavissa. Eli mikä kausi on menossa, jos meillä on kevät, niin laitetaan kevät välineet sitten, mitä tarvitaan, fillarit esiin otetaan. Mutta jos sulla on sitten autorenkaat siinä oveen edessä, niin sulla rankkaa vähän, eka routat tavaraa pois ja sitten pääset vasta sitä fillarin käsiksi ja saat vähän poikkeuksen kanssa pikkuisen penkillä, mutta sen mukaan mennään. Tai sitten talvella sukset olisi kiva olla saatavilla helposti. Ja tässä on tämä valikoima, mitä meillä on suksista on fillaritelineessä. Me voidaan käydä tää läpi sitten se järjestelmätin yhteydessä samalla, joka tässä lopussa. Mutta kuitenkin se on fillarikoukku erilaisia reinastelijoita ja sukset. Sitten tässä ollaan saatu järjestelmä nyt seinälle. Ja siellä on renkaat, fillarit, sukset, autorenkaat, skimpat, kaikki mahdolliset välineet. Ja meillä on silloin toimintatila siinä edessä. Meillä on siis autokin sisällä ja sitten me pystytään hakemaan ne tavarat tiputtomasta siitä heti telineestä. Eli tässä on siis, tämä helpottaa arkea päivittäin, kun kaikki on järjestyksessä. Tästä on helppo lähteä sitten mihin lähdetään millä välineellä vaan. Tässä on tämmöinen pientila, näitä on paljon tämmöisiä pienvarastoja. Esimerkiksi taloissa tai myös ihan kerrostaloissa, ne on yleensä verkokoppeja. Ja tässä on vähän tavallaan isompi, noin 2 metriä kertaa 5 metriä pitkä, noin 10 neliökokoinen varastotila. Ja siellä on oikealla taas autorenkailla ja vasemmalla fillari. Mutta idea on se, että sä pääset aina sen telineen hakemaan sen tavaran. Ja silloin me saadaan pidetty arkijärjestyksessä ja turha tavara oikeastaan pitäisi karsia pois. Et sitten on vaan mitä käytetään. Ja sitten turhat tavarat voi viedä vaikka tämmöiseen viinaan ja mitä näitä on. Tämmöistä kierrätysanousviinaa. Eli tässä on idea, että jos on betoniseinä asennettu, niin vaan tukevasti pitää asentaa kaikki telineet. Että saadaan pysyä tavarat ojennuksessa. Tässä on tuonne parveke. Välttämättä parvekkeelle ei aina pidetä tavaraa, mutta jotkut pitää. Tässä on tuonne idea, että sulla olisi vaikka kaikki fillarit ja sukset siellä, jos sulla ei ole tarpeeksi hyvät paikat muuten missä pitää. Tää on niin oman lukon takana. Ja itärajan takana on tosi suosittu. Nyt siellä ei välttämättä vielä ongelmaa löydetty. Ehkä tulevaisuudessa. Sitten meillä on tässä pieni video taas, jossa yhdistetään tavallaan niin tää meidän rauta ja high-tech, mitä on tarjolla. Se ei ole enää mitään ihmeellistä. Että nämä voidaan yhdistää integroida työmaalla sitten. Me tuodaan rauta ja yhteistyökumppanit tuo enemmän sitten high-techiksi. Tässä lähdetään taas liikenteeseen ja suunnitellaan paikat järjestelmään. Tässä on taas ekologisuus tulee esiin, jos on jo fillarilla, tässä on ekologista. Autolla tietenkin helpompi kulkea, tässä on yhden asia. Sitten pitää itsestään pitää huolta. Firmaan töihin, niin sä oot lihaskarkkia. Sä lukitset fillarin sun firman pyöräparkkiin. Ja talvellakin sä voit käyttää. Tää voidaan tosiaankin liittää vaikka sähköpöydän latoon, se hiihtää niin. Siihen pantuu aurinkokerta tuonne ylös. Vaikka 5G-antenni ja siitä saadaan siirtää. Voidaan vaikka varaa laittaa. Ja tässä on idea, että kannattaa ekologista. Se on kaikki etu. Näin, siinä oli sampaa vähän tähän vaiheeseen. Kevät on tulossa. Ja kevät on tosiaankin ongelma. Eli tässä on ekologinen varasto, me ollaan laitettu tähän seinille tämmöiset niin fillarikoukut, sulla on pyörät pystyssä, jolloin sä säästät lattiatilaa. Ja kun fillarit on rivittäin tuolla seinässä, sulla säästät myös seinätilaa.
Ja keskellä tilaa sulla on tämmöiset lukituskaaret, missä on lukita sun fillari ihan omalla lukita. Tää on just lähtee siitä, että ihan itse saat toimia, itse saat lukita ja itse saat laittaa fillarin kouluun. Ja ovi voi panna kiinni vaikka aamulla lopulla. Tässä on sitten tämmönen niinku lintuperspektiivi tästä samasta meidän taiteilijan näkemys. Meillä on se sveitsiläinen arkkitehti, joka nähdään vierasta. Ja tässä on sama idea, että nähdään vähän yläpuolelta, että kun homma toimii, kaikilla on oma paikkansa. Ja silloin se on siistiä ja käytettävissä, ettei mitään kaaosta. Et helposti taas voi tulla gränää naapureiden kanssa, jos joku jättää eniten ovelle tavarat ja sitten toinen naapuri ei saa omaa sitä fillareissa tuolla takaa. Se on niin aika huolestuttava tilanne saattaa olla. Mutta jos paikat tosiaankin numeroidaan, niin niillä voi olla arvoja, eli asunto numero 1 kuuluu vaikka autopaikka numero 1 ja pyöräpaikka 1-2 esimerkiksi. Se arvostetaan se siihen asunnon hinta. Niin silloin se on aivan eri. Nythän tämä on aika korkeakin välillä, että siellä on kaikki mitä sattuu ja nopeet syö hintaa. Mutta tämä on niin taljoyhtiöiden ja hallitukselle ihan viesti, jotka pyöritään paljon, että tehkää jotain. Että se on teidän vastuulla. Asukkaat varmaan haluaa, kun joku sanoo, että mitä tehdä. Että se on kaikki etu. Me paljonkin ei mennä talkoisiin, vetää kerran vuodesta makkaraa ja olutta. Se on kaikki järjestykset. Tai sitten se voidaan järjestää siellä. Kaikki pääsee osallistumaan, sekin on tärkeää. Eli jos me saadaan numeroita sinne paikoille, me voidaan luoda jopa sähköpyörän lataus siinä, varausjärjestelmä, että sä varaat sieltä oman paikan, siitä voidaan rahastaa, aurinkopaneelit katolla, saadaan sähkö siitä pyörille. Kulun valvonta, että kulkee vain ne tietyt ihmiset, joilla on oikeus kulkea siellä. Ja jopa ruohokatto voidaan tehdä sen, jos halutaan. Se on kiva näköistä ja nyt ekologista. Ja tässä meillä on tämmöinen cityparkki, joka jos käy niin, että meillä loppuu tila kesken talossa kellareissa. Me voidaan aina toimittaa ulos katoksia, pyöräkatoksia eri pituisia, varustettu eri lailla. Mutta nyt on paljon kysely tämmöistä niin sähköpyörän lataukseen liittyviä telineitä. Niin se on periaatteessa ihan toteutettavissa. Eli meillä on niin laitetaan paneelit katoksen päälle ja vedetään sieltä sähköt suoraan latauspisteeseen. Hinta nousee noin 25% tästä nykyisestä hinnasta. Mutta se on niin nykyaikaa ja ei ole mitään niin tähtitiedä tosiaan. Sitten tässä on tosiaankin RT-kortti, joka julkaistiin tuossa torstaina. Eli RT on perustettu vuonna 1942, silloin se Aallon Aalto mukana. Eli me ollaan saatu tämä maa rakennettua sodan jälkeen uusiksi. Ja siinä on standardoitu, että esimerkiksi tehtiin näitä veteraanitaloja, niin standardoitiin ne mitamateriaalit. Se oli helpompaa ja homma pysyi hanskassa myös talous. Niin pystyttiin laskemaan, että me varaa tämmöisiä koteja. No nyt tämä RT-kortti pääsi tähän pisteeseen, että meidän ovella varmaan montakin vuotta meillä on ollut täällä, niin tehtiin taas uusi RT-kortti ja päivitettiin mittoja. Nyt on tullut isompia pyöriä kuin aikaisemmin. Ja meillä on periaatteessa väljempää mitoitusta myös tarjolla. Eli se ongelma, että mahtuuko vielä, niin se pitää mitottaa jo ajoin suunnitteluvaiheessa. Ja tuossa oli tuo fillarikoukku, eikä jos lähdetään käymään läpi. Eli fillarikoukulla saadaan pyörän pystyasentoon pieneen tilaan. Tämä messuissa maksaa 15 €, rautakaupassa 30. Ja sitten on kolmas PT2, liuutetaan fillareita kiskoilla. Niitä on monessa paikassa uustuotantokohteessa. Se on noin 100 € tuommoinen kelkka, joka sisältää kaikenlaisia asetuksia. Eli se on tehokas, vaikka 3 metrille 10 pyöräpaikkaa pystyy. Voit liuuttaa ja hakea oman fillarissa. Ja lukiset aina fillarissa etenemään. Sitten on tuonne masto tilanhallintajärjestelmä. Saat keskelle tilaan tämmöisiä metallisia mastoja, johon sä laitat pari koukkua toiselle puolelle, ei neljä fillaria, että saadaan pystyasentoon. Ja toi on ihan livenä tuolla meidän osastolla. Siellä voi tulla testaa, jos haluaa, miten se toimii. Sitten on kerrostelinen DD4, eli meillä on oma versio näistä kerrostelijoista, mitä tuolla Euroopassa näkyy paljon. Niin me ollaan pantu
käyttöön, vaikka tyhjänä. Et meillä on sisätiloja, että sisällä paljon niin erottavia. Eli me ollaan tehty siihen semmoinen idea, että ekana tuolla ylhäällä vasemmalla pyörän ja peäkaappa. Eka me asetetaan se siinä tilaan ja sitten kun alkaa sitä villaria tulee vähän enemmän, niin me jälkeenpäin siihen asettaa toinen kerros. Voidaan saman telin, saman tilan nostaa sitä kapasiteettia ja laittaa se toinen kerros päälle. Ja siellä on sitten hyvin tilaa ja järjestystä ja tää on niinku sisätiloista toimiva systeemi. Sitten meillä on tuonne AM ja N-rack, noin perinteiset telineet, eli on tämmöisiä niinku Maarinmäkin perinteisiä telineitä. Ihan eturengas aitaan pyörää, niin nekin me ollaan tuotu ihan sitä varten paljon rauhallisia, että jos kovella sivulle tulee, niin aina löytyy joku ratkaisu. Junior P3-teline on eturenkaasta säilytettävä pyöräteline. Kun Lidl tuli Suomeen, niin halusi jokaisen liikkeeseen. Niitä oli speksattu sinne joka paikkaan. Tukkuliike taas väliin ja tosiaankin aktiivisesti myi ja saatiin hyvin toimitettua niitä ympäriinsä. Nykyään siellä on vaihdettu telineitä tarpeen mukaan, mutta se oli siinä mielessä hyvä valinta. Niitä on myös Hartwall Areenalla, kun menette katsomaan Jokerin ensi vuoden finaalimatsiin SM-liigassa, niin siellä on Villerin parkki ja siellä on telineet odottaa. Sitten on daily-teline, tämä on tämmöinen daily eli jokapäiväinen teline. Siellä vaan laitetaan tämmöinen fat bike esimerkiksi ja sitten rumpolukiset kaali siihen eteen asetetaan, niin se on hyvä ryhdikäs systeemi ja eri värivaihtoehdot tietenkin saatavilla. Mutta yleensä meillä on ulos, tulee siikityt telineet ja sisällä maalattu. Sitten on tuollainen City Park pyöränoja ratkaisu. Eli toi on vaikka VTT Otaniemestä edestä. Siitä kun tutkijat menee kohta, haluaa vähän ottaa happea, niin tulee filtarilla sinne työpaikalle ja jättää pyörät parkkiin ja panostaa siihen, että kuullaan. Sitten siitä on katos myös tuollainen DT-8 katos ollut. Tai PNK10, eri koodeja, aikalaiskoodia, kureita kaikki tässä käydään läpi. Puomiteline on suosittu muun muassa, kun menette Seurasaareen kävelee sunnuntaina vaikka miehen tai vaimon kanssa, niin voitte katsella siellä, kun jäätelökismaa vastaamaan siellä puolipallottana ulkoilijat. Junior-parkeista on olemassa myös kanttorellin katos, että siitä oli joskus suunnitelma, että hiet suosittu tämmöisiä kanttoreille, että koko ranta täyteen, mutta sieltä on rahat sitten taas loppuun kesken. Turvatolppa tuolla vasemmalla ylhäällä siinä, että jos kävelette, käytte yliopistolla vaikka luennolla tai katsomassa jotain kirjastossa siellä, niin siellä on tolpat siellä pystyssä edelleen asennettu varmaan 20 vuotta siellä pystyssä. Ja niitä on muissa niin sanotuissa suomalaisissa teollisuusyrityksissä, luhta, kone ja niin edelleen. Urbanut pyörä, kaaritelineet, noita tommosia kaaritelineet on paljon ympäri Helsinkiä. Ja meillä on erilaisia, meillä on se mini, pienempää ja isompaa kaaria. Ja tukevammasta putkesta ja paksummasta putkesta. Ja oulemmasta. Eli se mitoitetaan sitten tarpeen mukaan. Mutta muotona on niin UA ja tuonne 4. Me voidaan uppoasentaa tai pinta-asentaa. Sitten on tämä Velodon kippiovijärjestelmä, josta meidän firma lähti aikaisemmin liikkeelle. Ja siinä oli tosiaankin sloganin, että pyörän arvotavaraa suojaa se ovella. Ja meillä oli tämmöinen ovi, mihin se laitettiin ja kippaat sen pystyyn. Me saadaan kivasti oven taakse, lukkojen taakse fillarit ja sitten se on aina siellä niin valmiina omassa tilassa. Se on niin paljon edellä aikaa se kyllä, täytyy sanoa, että tuntuu välillä, että meidän firmat on edellä aikaa. Noita on meidän muutamiin kohteisiin, mutta aina sitten saattaa tulla rakennuttaa rahat loppuun, niin pannaan rasti yli. Mutta edelleen se on niin tuotannossa, eli tuossa on nykyään semmoinen, että voidaan jopa painaa, sama kuin me hissin painat kerroksen 12, niin sä painat tuota ovea, niin se ovi tulee auki ja painat uudelleen sen vei kiinni, ja siinä voi käyttää lukkoja ja mitä haluatte, ampuloista, saksalaisia, kapaataan, mitä näitä on olemassa, jenkkiläisiä, jalleja ja niin edelleen.
Sitten mennään näihin muihin säilytysratkaisuihin. Musta tuntuu, että ne on ehkä ajankohtaisesti näillä keskuilla. Eli täällä on paljon ihmisiä, joilla on rojuja ja tavaraa ympäriinsä ja ajatellaan saada järjestykseen. Jos olet muuttanut, siis on hienoa talous, mutta sulla on niinku ovet kiinni, että uskalla oikein aukasta niitä, kun roju tulee ulos. Niin taas on esimerkiksi sukset ennen sulle, joka on kova hiihto. Skiirakästä vitoinen, se 105-10 pari suksia. Ja sitten on toinen multilac, mihin saa myös sukset ja saulan, puutoran työvälineet. Kaikki tämmöisiä on hyllyä 6 pitkää roukkuja. Ne on hyvä laadukasta työtä, kunnon teräslauta. Yleensä maalattu musta, tietenkin väreistä voidaan neuvotella, jos määrä on isompi. Normaalisti mustalla mennään. Sitten on riitilätaso irtaimelle tavaralle. Se on kiva, että riitilätaso yleensä on tämmöisiä puisia hyllyjä. Mä oon riitilätaso, se ei kerää pölyä. Se on siistin näköinen ja kestävä. Sitten tuossa oli myös toi Skiirac SAI, Suomen arvioitettu suksiteline, jota muun muassa Suomeen toimitettiin tuossa viime syksynä paljon Itä-Rajalle. Että saadaan sukset sitten valmiiksi kaikille tasapuolisesti. Sitten on koukusta A3 ja tuplataso H2. Ne on tämmöisiä niin yleistelineitä. Ihan viikaa periaatteessa tekstiilikoukkuja ja mitä vaan on ihan kolmas, eli mitä tavaraa lopuksi. Jotkut käyttää myös avainkoukkuja. Sitten autorenkaat on välillä hirveä ongelma, että vie paljon tilaa. Niin tässä on meillä PST4 rengasteline, 104 rengasta samaan telineeseen ja lukitaan tämmöisellä lukitusputkella kaikki samalla kerralla. Ja sä voit pitää vaan kulkona tuota telineen. Se on siinkin lukitusosa. Ja se on ihan siisti siinä. Se autopaikalla niitä on paljon mennyt. Ja sitten on tämä Pekakosken PST2, se on niin kahden renkaan teline. Taitettava konsoli, joka saat pois edestä, että sä tarvitsee sitä, kun saat sen esiin, niin paitsi siellä 2 rengasta tai sä voit käyttää sitä huoltotelineenä fillarille ja niin edelleen. Et se on ihan kätevä teline myös. Sitten on paljonkin kysytty tämmöisistä lukitustangoista, että meillä on ihan peruslukitustangot tuolla standilla. Niitä voidaan asettaa seinän pituuden mukaan rajattomasti eri korkeuksilla. Niitä saa rosterilla tai maalla. Niitä on nyt toimitettu uustuotantokohteeseen kiitettävästi. Eli tässä tämä esitys alkoi olla näiden niin typistetysti. Mä oon taas vielä vähän aikaa tästä standilla, että jos tulee jotain mieleen, niin voitte kysästä. Ja laitan tuonne sampasoimaan talvella. Tää on tehty pari vuotta sitten tämmönen keväällä biisi. Mikalle kiitokset. Ja tosiaan jos tulee mitään kysymyksiä nyt tähän otetaan vielä vastaan. Meillä on nyt pari minuuttia aikaa. Jos ei, mutta tulee pidempiä kysymyksiä mieleen, Mika voi seurata hänen osastolleen, Ovella Systemsin osastolle, niin siellä vastataan vähän pidemmin. Mutta muuten niin isot kiitokset. Kiitos. Samaan tahdissa jatketaan. Näin meidän ja osasto tosiaankin 6T98. Tule sinne eteen kautta. Ja seuraavaksi meillä jatketaan noin 5 minuutin päästä. Meillä on tasalta alkamassa haaveissa oman kodin rakentaminen aiheella, niin nähdäänpä silloin uudestaan. Eli aika kattavasti alusta loppuun asti koko rakennusprojekti käydään läpi.